Ja peliä. Liigapörssin kolmosjakso jatkuu ja jakso ylittää puolivälinsä, joten katselmoidaan. Ja fakta on se, että pelit jatkuvat ja minä jäin viimeksi Liigapörssin osalta 8. Todella häpeällistä ja tässä olisi varaa parantaa aika perkeleestikin ja sitä toivotaan, joten lähdetään katsomaan pelipäivän numero 9. Mutta ennen sitä pikku flashbacki tuohon edelliseen videoon, nimittäin yläkerrasta tuli kommentti, että JYP-kalpaottelussa tuli 2 ulosajoa ja niinhän se oli, tää unohtui itseltä täysin, joten hyvä, että siellä ollaan hereillä ja tässä on tää ensimmäinen ulosajo, Jaakko Lanttaa. Ja sitten toisena Aapelin Räsäsen älynväläys, siitä keihästää lavan kärjellä JYPin Lassila ton haaroväliin, joten eipä tässäkään hirveästi epäselvää ole ulosajo, ja tämähän tarkoittaa sitä, että nyt saamme 2 ulosajon turvin rastin tänne bingoruutuun, ja siksi tämä piti nostaa esiin. Ja nyt kohti sitä 9. pelipäivää. Ja tänä kyseisenä pelipäivänä Hjalmarsson ja Varis ei pelaa, mutta kaikki muut onneksi pelaavat ja Adam Glendening kapteeniksi. Ja 3 ottelun kierros, eka peli Ilves JYPi, minulla pelasi 3 pelaajaa, Glendening, Mäntykivi ja Turkulainen. Ja vajaamiehinen JYP päästää ekan maalin ensimmäisen erän lopussa ja siellä on muuten maalilla Topias Leenonen ekaa kertaa tällä kaudella liigassa maalilla ja varmasti helppo tulla ensimmäinen peli pelaamaan Nokia-areenalle, todella helppoa Ilvestä vastaan. Peli 1-0 ja maalilla ei vaikutuksia Pörssiin. Ja 2. erä, Ilves ylivoimaa, Mäntykivi Suomelle, Suomi Ikoselle, kiekko jää sinne pyörimään ja Suomi laittaa helpot sisään ja Jussi ja kapitaan otti Emeli Suomen maalin, mutta itse otin Mäntykiven syötön, yes yes. Ja tästäpä ei tarvitse mennä kuin minuutti eteenpäin ja tulee traaginen takaisku, nimittäin Suomi tekee heti perään toisen maalinsa ja Jussi ja kapitan hymyilee ja sen lisäksi Aatsi otti Nymanin syötön ja Aatsihan johtaa tällä hetkellä koko sirkusta, peli 3-0. Ja tästä mennään taas vähän yli minuutti vain eteenpäin, niin maalin edestä yksinäinen Oula Palve, peli 4-0. Oliko Emeli Suomi syöttämässä? Kyllä oli. Oliko Jani Nyman syöttämässä? Kyllä oli. Naurettavaa, peli on 4-0. Ja 3. erä, Ilves ylivoimaa, Glendening Suomelle, Suomi 3+1 täyteen, aika hurjaa toimintaa ja onneksi otin Glendeningille syötön, niin sain edes vähän jotakin ja jos tästä Suomen sekoilusta jotain positiivista etsitään, niin onneksi niin sanotusti pahimmilla vastustajilla niin ei ole Emeli Suomi joukkueessa, muuten olisi puhelin lentänyt seinästä läpi, mutta nyt tämä meni vain todella vähän huuruun, tai no meni se enemmän kuin vähän, mutta ei mitenkään ekstra pahasti. Ja sitten ottelun viimeinen maali, sen tekee vierasjoukkue alivoimalla. Sami Nikulta laadukas avaus ja Patrik Siikaselta tehokas viimeistely tolpan kautta taisi mennä. Ja peli on 5-1 jake ja Jussi otti loppuun vielä Sami Nikun syötöt, eipä siinä mennään eteenpäin. Ja seuraavaksi Lappeenrantaan. Minulla pelasi pelikans puolustaja numero 82, Filip Kraal. Ja kisapuiston Hornan kattila räjähtää infernaaliseen meteliin, kun kotijoukkueen Adam Heluke laittaa maalin edestä pelin 1-0. Saipa johtaa, maalilla ei vaikutuksia Pörssiin eteenpäin. Ja ensimmäistä erää jää 11 sekkaa jäljelle, kun Saipa saa vielä pukukoppi maalin. Joensuun oma poika Elmeri Laakso vetää ja peli 2-0, ei vaikutuksia Pörssiin, mennään eteenpäin. No mutta, 2. erän eka peliminuutti, peli kans ylivoimaa, viivassa Filip Kraal, my man, veto kohti maalia ja oh my god, mies hän tekee maalin, kauden avausmaali, onnea maalista ja kiitos maalista, Pena otti tän maalin lisäksi kiinni myös Ryan Lassin syöttöpisteen, tää maali oli asiaa, peli on 2-1. Ja pelikantsin 2-2 tasoitusmaaliin kärkipaikalla oleva Aatsi otti todellisen munkkisyötön Kasper Puutiolle. Siitä mies heitti kiekon kohti maalia ja mikä tästä syötöstä teki munkin on se, että tämä kiekko kimpoaa Aatu Jämseenin luistinten kautta maaliin. Hienoa, peli on 2-2. Ja pelikanssin voittomaalin teki Jesse Kiiskinen, kauden avausmaali, onnea maalista, mutta valitettavasti Schnarr syötti tämän nimittäin penalla ja putella, molemmilla on Nathan Schnarr joukkueessaan, joka tapauksessa 2-3 päättyi tämä peli, GG. Ja vikapeli Turussa HPK:lle hyvin rutiininomainen voitto, voidaan 2 maalia katsoa tästä pelistä.
Ja tää on Kerhon kolmas maali, sen tekee Petteri Nikkilä, ja Nikkilähän on kapitaanin joukkueessa, ja kapitaanillahan oli tältä kierrokselta kiinni myös Emeli Suomen 3+1. Otetaanhan vähän taaksepäin, huomasitteko tuon, oli muuten hyvin ajoitettu kaljun ohi liukuminen tuosta kameran edestä. Mutta niin, se toinen maininnan arvoinen maali on tämä 0-4 maali, koska sen hän tekee sama mies, Petteri Nikkilä, ja 2+0 kapitaanille puolustajalle. Ei kai siinä peli päättyi siis 1-4 Kerhon voittoon. Ja sitten pisteet, 34 pistettä ja 1 sija ylöspäin, pelikanspelaajalla eniten pisteitä, tätä ei joka päivä tapahdu, ja eipä siinä. Ja ihan hyvä kierros siinä mielessä, että porukka ei repinyt mitään hirveitä eroja ja otin kuitenkin suurinta osaa kiinni tai ainakin hyvin lähelle saman verran pisteitä. Poikkeuksena tietenkin kapitaani, joka nousi 9. sijalta 3. asti. Huhhuh. Ja kapitan siis otti eniten pisteitä 70 ja siihen riitti vain 2 pelaajaa, Nikkilä plus Suomi. Suomi oli kapteenina, siksi tuli noin paljon. 3+1 oli illan tehot, kovaa toimintaa. Ja ennen seuraavaa pelipäivää suoritan toimenpiteitä, nimittäin 3 pelaajavaihtoa. Ja ensimmäinen vaihto on Kalpan Mäenpää sisään ja Mäntykivi pois. Minkä takia? No siksi, että tarvitsin rahaa 2 seuraavaan vaihtoon ja Mäenpää on halvempi kuin Mäntykivi ja Kalpa pelaa ihan hyvän määrän pelejä. Ja toinen vaihto, Levitsis sisään ja Turkulainen pois. Sanomattakin selvää, että Levitsiltä odotetaan tehoja ja Tappara pelaa ihan hyvän määrän pelejä, joten tervetuloa. Ja sitten viimeinen vaihto. Ja numero 11 vaihtuu numeroon 11, Nick Ritchie. En tiedä yhtään mitä odottaa, mies on kesän vetänyt mäkkisafkaa ja kaljaa, ei ole käynyt jäällä ikuisuuteen, iso kaukalo, Lauri Marjamäen pelikirja, kaikki tämä, niin en kyllä yhtään tiedä oikeasti mitä sieltä tulee, mutta toivon, että miehen koneet lämpeäisivät suht nopeasti, eikä siihen menisi esimerkiksi 50 peliä. Ja näiden vaihtojen jälkeen on 2 vaihtoa enää jäljellä, joten Kalpa ja Kärpät pelaavat loppuun asti. Toinen vaihto tulee menemään jossain kohtaa Ilveksen Glendeningiin ja vikavaihto Tapparan pelien päätyttyä. Levitsi lähtee pois ja tilalle tulee joku hyökkäjä, joten toivotaan, että Kärppien Ritsi nyt ei ole mikään täysin huti-hankinta. Eka meinasin, että olisin Sebastian Revon ottanut, koska Lukolla on niin paljon helpompia vastuksia verrattuna Kärppiin, mutta pitihän tää Ritsi nyt lähteä testaamaan. Ja lisäksi olisin saanut pitää Matias Mäntykiven, jos olisin Revon ottanut, mutta so what, mennään eteenpäin. Ja seuraava pelipäivä on täällä, ja nyt on muuten uudenlaisen näköinen joukkue, 4 miestä pelaa, ja tällä kertaa ei laiteta pakkia kapteeniksi, vaan Anton Levtsi. Ja 5 matsin kierros ja eka peli Mikkelissä ja Jukurithan voitti kyseisen ottelun 5-3. Ja katsotaan tästä pelistä vaan ne maalit, jotka vaikuttivat pörssiin, ja eka on tää Jukureiden 2-1 maali, koska Aatsi, joka johtaa kimppaa, otti tästä kultakypärä juniori Konsta Heleniuksen syöttöpisteen. Peli on 2-1. Ja sitten välissä tuli noin 530 maalia, nimittäin seuraava mikä vaikutti kimppaamme oli tämä IFK:n 4-3 kavennusmaali, koska Sanetsio otti tähän Jori Lehterän syöttöpisteen, ei sentään sen pahempaa. Ja sitten ottelun 5-3 maaliin, Aatsi ottaa illan toisen syöttöpisteen Konsta Heleniukselle, valitettavaa, mutta se mikä tässä maalissa oli hienoa oli se, että Daniel Mäkiaho, uran ensimmäinen hattutemppu, 3 maalia, kova suoritus, onneksi olkoon illan sankari, ei kai siinä Jukurit voitti eteenpäin. Ja seuraava peli Kuopiossa, minulla pelasi Kalpan Mäenpää ja pelikanssin Filip Kral. Ja ensimmäisen maalin tekee vierasjoukkue ja vieläpä alivoimalla siitä Jämsen kynäilyjen päätteeksi heittää kiekon kohti maalia ja Roinen lopulta sen ronkkii sisään. Tää katsottiin videolta, mutta maali jäi voimaan. Ei vaikutuksia pörssiin, peli 0-1. Ja eka erän puolivälissä Kalpa tasoittaa puntit ja Putte ottaa tähän maaliin Miikka Pitkäsen syöttöpisteen. Voi voi, peli on 1-1.
Ja seuraava maali tuli toisessa erässä. Lash tarjoilee etutolpalle ja Niklas Virtanen laittaa ineksiin. Ja tuota Pelsu Penahan otti tähän luonnollisesti syötön Ryan Lashille, peli 1-2. Ja tässä Kalpan 2-2 tasoitus. Maali ei vaikuttanut yhtään mihinkään. Eikä Kalpan 3-2 maalikaan vaikuttanut juurikaan mihinkään, mutta ihan hyvä kuti Benjamin Korhoselta sieltä pakin jaloista, peli 3-2. No mutta, Olkinuora avaa pitkänä ja kiekon ottaa Alex Haatanen. Sitten se jotenkin tuosta itsensä neppailee vielä vapaaksi ja tarjoilee Jämseenille ja Jämseen tekee maalin, joten pulla peli kans penaa Olkinuoran syöttöpiste. Naurettavaa bullshittia, jumalauta, Veskarin syöttö, 10 pistettä, jes, peli 3-3. Ja me lopulta peli meni rankkareille asti ja Putte otti tästä Miikka Pitkäsen voittomaalista vielä parit ekstra pisteet ja Kalpa voittaa 4-3. Ja seuraava peli Kouvolassa, ja mitä hän tästä nyt sitten kertoisi? No, Jonathan Davidson teki kauden avausmaalinsa, ja Ässät voitti 1-2, ja näköjään Davidson pelasi tommonen akvaario päässä, siinäpä se, mennään eteenpäin. Ja sitten Raumalle, ja Huurun taso kasvaa! Ja tässä on Lukon ensimmäinen maali, niin tässä ei vielä ollut mitään sellaista, mistä mielensä voisi pahoittaa. Ja tää seuraavakin on aika harmiton pätkä, nimittäin Braden Burke, joka on muuten Penan joukkuessa vähän burgeroi siinä. Hän nimittäin vetää ja sen jälkeen blokkaa oman laukauksensa, eli vanha kunnon tuplatatsi, tämä on aika harvinainen näky. Tästä tuli NRissä mieleen tämä Jason Pominvillen aika tyylikäs samankaltainen tuplatatsi, paitsi tää on vielä jotenkin tyyli puhtaampi. Tai sitten tämä Craig Smithin vastaava, tää oli muuten vielä kaiken lisäksi jatkoajalla, siitä noin, tyhjä maali, mutta nope. Ja mutta joo, palataan tuolta Puulaakista tänne ammattilaissarjaan ja siellä muuten Reunanen veti turvalleen ja Sportti tasoittaa alivoimalla. Maalilla ei vaikutuksia pörssiin, mitä nyt pari pelaajaa otti tuon Reunasen ansaitun miinuksen tuolta. Ja kolmannen erän ensimmäisellä peliminuutilla Lukko iskee ja tähän maalin Illu otti Sebastian Revon syötön ja Jake ja Pena otti Tarmo Reunaselle syötön. Peli on 2-1. Tuo nyt ei vielä mitään ultimaattista bullshittia ollut, mutta tästä se hevon paska alkaa, nimittäin Sportin tasoitusmaali Jens Lööke, joka on Aatsilla, joka johtaa kimppaamme. Yksi maali olisi vielä hyvän maun rajoissa, mutta kun se ei jumalauta jää tähän. Ja Jake otti siihen myös muuten Atro Leppäsen syöttöpisteen. Tässä Lukon 3-2 maali, tämä ei onneksi vaikuttanut pörssiin ja tää tuli 5 minuuttia ennen loppua. Ja näytti siltä, että tää pelihän päästään suht vähillä vahingoilla läpi. Aloituksen jälkeen on 5 sekuntia peliaikaa ja sieltä tulee joku perkelee Jens Lööke. 0,2 sekkaa vai mitä sinne kello jäi aikaa ja illan toinen maali Jens Löökelle. Yes, yes. Jatkoajalla Sportin pelaaja tekee soolomaalin ja kuka tämä pelaaja on? Hän on Jens Lööke. Jumalauta, hattu temppu, heittäkää kentälle hattuja. Heittäkää Aatsi sinne kentälle, jumalauta. Siis miettikää, Lukko kun olisi kestänyt 0,2 sekuntia, niin olisi jäänyt 2 maalia Aatsille sekä Jens Löökelle tulematta, mutta kun ei, niin ei. Ja Jake otti vielä Atro Leppäsen syöttöpistenkin tähän maaliin. Hienoa, hienoa. Siis ihan oikeasti tuo ottelun loppu, niin kun no, syö miestä, mutta sitten Tampere minulla pelasi Anton Levci ja Nick Ritchie. Ja ensimmäisen maalin tekee kotijoukkue Tappara ja syöttämässä on kultakypärä Anton Levci. My man, kyllä on hyvä alku pelille. Kontiola teki maalin ja se ei ole kellään pörssissä ja Levcikin on ainoastaan vain yhdellä pelaajalla, Hirvosella minun lisäkseni. Ania laitoin muuten Levcin kapteeniksi, jos joku unohti. Ja Ritchiekin muuten pääsi siinä heti miinuksille, hienoa. Tässä on Tapparan 2-0 maali, maali ei vaikuttanut pörssiin, sen teki Philip Granat eteenpäin. Ja sitten muuten oli Mr. NHL. Nick Ritchie istumassa jäähyllä, kun Kärpät iskivät alivoimalla, ja maalintekijänä on Arttu Hyry, ja se muuten löytyy Jaken joukkueesta, miettikääpä sitä, peli on 2-1. Ja seuraavaa maalia odotettiin aika pitkään, se tuli vasta 10 minuuttia ennen loppua, ja kukaan ei tätä maalia oikeastaan edes pyytänyt, koska sen teki Hirvosen Olli Juolevi, ja hyvin valitettavaa, ja peli on 3-1. Jos äskeinen maali oli täysin turha, niin tämä viimeisen minuutin maali on kenties Tapparan liigahistorian yksi tärkeimpiä maaleja, sen tekee nimittäin Anton Levci tyhjään maaliin peli 4-1. Tämä oli jättimäinen uroteko Levciltä, tuuletuksistakin näkee, että nyt on saavutettu jotain suurta, tätä lisää niin paljon kuin mahdollista. Anton Levci 1+1, kiitos tästä, tämä oli hyvä ilta Levciltä.
Ja sitten pisteet, otin 38 ja nousin ylöspäin, ja tätä jaksoa on kyllä jotenkin leimannut se, että porukka ottaa tasaisen vähän pisteitä, siis kaikki, ja sehän on tietysti kilpailun kannalta hyvä, että pysyy tuo pakka aika tiiviinä, ja Aatsikin otti vaan 46, vaikka sillä oli se härän paska hat-trick Jens Lökeltä. Ja eniten pisteitä Hirvonen 66, tässä sen joukkue, ja oikeastaan tuota Tappara-kolmikkoahan tässä on kiittäminen. Joo, ja nyt on puolet jaksosta pelattu ja nyt vähän kuumottaa, että olikohan tuo Ritsiä hyvä hankinta vai ei, mutta okei, yksi peli vasta pelattu, ukko kuntoon ja pelejä alle, niin kyllä se saatana osuu. Mennään kohti seuraavaa pelipäivää. Ja seuraava pelipäivä on täällä, ja ei pelaa kun yksi pelaaja, hän on Adam Glendening, ja no, kapteeniksihan mies laitetaan. Ja tällä kierroksella nähtiin vain yksi matsi, HPK vastaan Ilves. Ja ekan maalin tekee Ilves. Simon Stranski saa tässä puuhastella aika vapaasti, tossa on tilaa todella paljon. Sitten se vaan tarjoilee Pellille ja Pelli laittaa maaliin. Ja tähän otti Stranskin syötön Jussi kiinni, muutpa ei saaneet mitään. Peli 0-1. Ja toisessa erässä Kerho tasoittaa ylivoimalla, ja jos oli tuo Ilveksen eka maali halpa, koska Stranski sai niin vapaasti puuhastella, niin oli tämäkin aika halpa maali, nimittäin, no tuossa tuommoinen veto, se ottaa Ilveksen pelaajan tatsin, ja sit se menee längistä sisään, ja sanoisin, että ei saanut mennä längistä sisään, peli 1-1. Ja kolmannessa erässä Kerho ylivoimalla ja Ilves lähtee alivoimalla 3-1 vastaan hyökkäykseen sillä lailla. Masin laittaa kiekon maaliin ja syötön mäntykivelle otti Hirvonen sekä Hanski. Tää taitaakin olla tällainen halpojen maalien ja avoimien ovien ilta, eikä et siinä peli on 1-2. Ja lisää ilmaisia maaleja, Röpelö kiekko kohti Malekkia ja se tiputtaa sen tohon eteensä ja Toivola lyö sen puikoista sisään. Ja tässä oli jotain epäselvyyksiä, Ilves-pelaajat protestoivat, vissiin siellä oli vihellys kuulunut jo tai jotakin. Ja no videolta tämä maali katsottiin ja se myös hyväksyttiin, peli on 2-2, maali ei vaikuttanut pörssiin. Ja ottelun loppuhetkillä Petteri Nikkilä HPK:n leiristä otti tunteita herättävän jäähyn, ja tämän jäähyn aikana viimeisellä minuutilla Ilves laittaa pelin 2-3, ja otin Adam Glendeningille syöttöpisteen. Kiitos, kiitos, ja Emeli Suomen syöttöpisteen otti aika moni pelaaja meidän kimpastamme, ja siellä HPK-maalivahti koki myös tämän maalin aikana aika kovia. Ja kaiken lisäksi Petteri Nikkilä, joka siis istui jäähyllä, otti tämän jälkeen epäurheilijamaisesta käytöksestä ulosajon, ja tästähän tulee -8 pistettä kapitaanin joukkueelle, mutta sillä lailla peli päättyy 2-3. Ja sitten pisteet, ja kaikki pysyivät paikallaan sarjataulukossa, ja jämäkierroksesta tuli jämäkierroksen verran pisteitä. Itse otin 11 Adam Glendeningillä, ja eniten otti Hanski massiiviset 24 pistettä. Ja täältäkin löytyi Glendening, ja sitten oli Matias Mäntykivi, ei mitään ihmeellistä, ja tuota noin mennään kohti seuraavaa pelipäivää. Ja seuraava pelipäivähän on täällä, ja 4 pelaajaa pelaa, ja Adam Glendening pysyy kapteenina. Ja massiivinen 6 ottelun kierros, ja eka peli Nordiksella, ja minullahan pelasi Kärppien mies, joka liikkuu kuin täi tervassa, Nick Ritchie. Ja tässä Kärppien 0-1 maali, sen tekee Atte Ohtamaa, ja maali ei vaikuttanut pörssiin, peli on 0-1. Mutta tämä seuraava maali vaikuttaa, nimittäin sen tekee Arttu Hyry tollasella nopealla quick release -laukauksella, ja Jakehan otti tämän maalin kiinni, peli on 0-2. Ja muutama minuuttia myöhemmin IFK:n Aleksanteri Kaskimäki, peli 1-2, ei vaikutuksia pörssiin, maali katsottiin videolta ja se hyväksyttiin. Ja nyt on muuten my man Richie ylivoimalla, mitä sitten tapahtuukaan, no Eetu Koivistonen ottaa kiekon ja lähtee polkemaan alivoimalla, kiekko maaliin totta kai, Illu otti maalin Koivistoisen, ja Richie miinuksilla, yes, yes, peli on 2-2. Ja 10 minuuttia ennen loppua, Joonas Rask lyö takatolpalta kiekon tyhjiin ja näyttää siinä fanikatsomolle, että täältä muuten tulee, ja ei vaikutuksia pörssiin, peli on 3-2. Ja 3 minuuttia ennen loppua Kärpät laittaa pelin vielä kertaalleen tasoihin, ja asialla on Teemu Turunen niin kuin joka saatanan pelissä. Kapitaani Hanski otti tämän maalin kiinni, Turunen taituroi, Richie purgeroi, peli 3-3. Ja jatkoilla Jori Lehterä tässä ottaa suhteellisen massiivisen katkon ja antaa kiekon Julius Nättiselle ja Nättiseltä kylmä viimeistely, ja peli päättyy 4-3 IFK:n voittoon Sanetsiolle Jori Lehterän syöttöpiste vielä tähän loppuun. Ja illan toinen peli Tampereella minulla pelasi Ilveksen Adam Glendening.
Ja ensimmäisen erän puolivälissä Ilvessä rankkarin ja vetämään tulee Oula Palve kiekkomaaliin ja ei vaikutuksia Pörssiin, peli 1-0. Ja tästä emme puolta minuuttiakaan, kun TPS tasoittaa maalin edestä irtokiekot sisään, Markus Nurmi, ei vaikutuksia Pörssiin, peli 1-1. Ja sit mentiin pitkään ilman maaleja, viimeisessä erässä Ilves ylivoimaa, Glendening laukoo ja irtokiekon lyö sisään Mattias Mäntykivi, joten otin Glendeningin syöttöpisteen, jes jes, ja Mäntykiven maalin otti Hirvonen sekä Hanski kiinni, peli on 2-1. Ja sit on peliä 5 minuuttia jäljellä. Tepsi juniori Hemming vetää suoraan aloituksesta peli 2-2. Hanski otti Viljami Marjalan syötön kiinni ja olihan siellä Glendening myös miinuksilla. Ja peli meni jatkoajalle ja tässä Palve sooloilee itsellensä rangaistuslaukauksen, toinen tässä pelissä ja tää vielä jatkoajalla, mutta tällä kertaa Oula Palve ei onnistu maalin teossa ja peli jatkuu. Ja peli meni rankkareille asti ja tässä on Tepsin ekavetäjä Lukas Wernblumi ja hän tekee tästä maalin ja kukaan muu ei tehnyt maaleja, joten tämä jäi voittomaaliksi. Tepsi voitti 2-3. Ja seuraava pelihän olisi Kuopiossa, minulla pelasi Kalpan Mäenpää ja Tapparan Anton Levci ja 6 maalista huolimatta peli oli täysin turha. Nimittäin kukaan saanut yhden ainutta tehopistettä, ei edes Kalpan miehillä, vaikka ne mätti 5 maalia. Huhhuh. Ainut huvittava asia tässä pelissä oli se, että Anton Levitsi -4. Siis Anton motherfucking Levitsi ottaa -4, kun Kalpa tekee 5 maalia. Siis missä maailmassa näin tapahtuu? Naurettavaa. Kalpa voitti 5-1, mennään eteenpäin. Ja seuraava peli Kouvolassa, ja jos äskeinen peli oli turha, niin tää on astetta turhempi, nimittäin KK 4-0, ja KK-pelaajia kimpassa 0 kappaletta, Jukurit-pelaajia 1 kappale, ja Jukurit teki 0 maalia. Ja pelissäkään nyt ei sille mitään ihmeellistä ollut, oli siellä Oskar Zbatnan ulosajo, mutta eipä juuri mitään muuta erikoista, joten mennään eteenpäin. Ja sitten Vaasaan, Vaasan kalkkunalauma isännöi Lappeenrannan Saipaa. Ja eka maali tuli vasta vika erässä, ja tässä on Sportin ylivoima, Lööke tarjoilee, Holmström tekee, ja Aatsi ottaa Jens Löökelle syötön, kuinkas muuten, peli 1-0. No mutta, Saipa tasoittaa, vautsi vau, ei liene yllätys, että kukaan ei saanut tähän maalin tehopisteitä, peli 1-1. Ja sitten Sport, 4 minuutin ylivoima ja Jens Lööke ja Aatsille 1+1 täyteen. Totta kai tää sama mies, mutta se on pakko myöntää, että laukaus oli kyllä aivan sairas, siis todella tyylikäs kuti. Ja loppuun vielä Sportti kävi maalin tekemässä tyhjiin. Muistan, kun live-tulokset puhelimessa ilmoitti, että pelissä on tullut maali. Käänsin pelin näkyviin ja ajattelin, että älä ole Lööke, siellä on muitakin, ei se ole aina pakko olla Lööke, mutta siellä on jumalata Lööke. Lööke sai tähän siis syöttöpisteen ja tässä kohtaa telkkari meni aivan välittömästi kiinni, kun oli niin kova huuru päällä. Jens Lööke 1+2, naurettavaa. Ja viimeinen peli Satakunnan derbi Porissa, nyt on meininkiä jumalauta, Isomäki kiehuu. Ja peli on pelattu vain 11 sekuntia, kun Sebastian Repo laittaa pelin 0-1 ja Illu otti tämän maalin kiinni ja penautti Braden Birkin syöttöpisteen, peli 0-1. Ja tästä 1,5 minuuttia eteenpäin niin Jesse Joensuu tarjoaa kunnon pommin sinne lukkoäijään ja sit ottaa Lenni Hämäläinen ja Jami Virtanen pientä matsia siinä ja tämä ensimmäinen osaottelu näiden välillä johti vain 2-minuuttiseen penaltiin molemmille, mutta myöhemmin tuli vähän lisää. Joka tapauksessa myöhemmin ässät tasotti 1-1. Ekassa erässä Lenni Hämeenaho vetää sieltä kauhean maskin takaa kiekon maaliin ja peli 1-1. Kapitaan otti tähän Lefebren syöttöpisteen. Peli on 1-1. Ja toisen erän alussa Lenni Hämäläinen pistää Jami Virtasen katolleen ja tästähän ei Jami Virtanen ei tykkää. Ja siellä on sitten ensimmäisen erän parivaljakko, joka otti matsia uudestaan asialla ja tämä alun läpsyttely muuttuu aika nopeasti, jopa kunnon tappeluksi voisi sanoa. Siellä on Jami Virtasella naama auki ja hyvä, ettei mies lennä naama edellä jäähän, mutta onneksi eikä nyt pahemmin olisi nimittäin voinut käydä, kun tuosta jäähän iskeydyt ja tuota noin, ukot suihkuun ja peli jatkuu. Ja ottelun ratkaisumaali nähtiin 5 minuuttia ennen loppua ja mikä maali se onkaan, huhhuh, vuosisadan imurointi siitä Harvilta ja tuota, silloin aikaisemminhan Satakunnan derbissä Raumalla Rubin imas Reunasen kudin siniviivan takaa, niin nyt kyllä Harvey laittaa paljon paremmaksi. Melkoinen ratkaisu tällekin pelille, joka tapauksessa ässät voittaa 2-1.
Ja sehän olisi pisteiden aika, ja tää oli taas tämmönen kierros tällä kertaa, 21 pistettä, jihuu! Tämänhetkisten näyttöjen perusteella on todella hyvä, että otin Richin, enkä esimerkiksi pitänyt Matias Mäntykiveä ja ottanut Sebastian Repoa, mutta no, valintoja, ja onhan noita pelejä onneksi vielä tulossa. Ja eniten pisteitä otti Illu 72, ja nousi kolmanneksi 9. sijalta, aika sairasta. Ja Glendening löytyy täältäkin, ja Rubin toi ihan hyvät pisteet, kuten myös Eetu Koivistoinenkin, ja katohan vaan, Sebastian Repo 21 pistettä, se on muuten enemmän kuin Richin 1 piste. Mutta joka tapauksessa kohti seuraavaa pelipäivää, ja sitä ennen on muuten yksi pelaajavaihto. Ja tämä mies ei esittelyjä kaipaa, tämä on 500. kerta tällä kaudella, kun Saminiku tulee joukkueeseeni, tervetuloa, ja eka kerta tällä kaudella, kun ei ole semmonen 100% varmuus tähän vaihtoon, koska Glendening on näyttänyt, mihin se pystyy, ja muilla on Glendening, minulla ei, joten jos Saminiku ei onnistu, niin ero vain muihin kasvaa. No mutta, kohti seuraavaa pelipäivää, kaikki pelaavat, paitsi Kalle Varis ja Saminiku kapteeniksi. Ja 6. ottelun megakierros. Ensimmäinen peli Mikkelissä, minulla pelasi Kalpaan Juuso Mäenpää. Ja ensimmäisen maalin tekee Kalpa ja kiekossa my man Juuso Mäenpää. Täydellinen tarjoilu keskelle ja Kasper Simon Taivalla kiekko maaliin. Juuso Mäenpää 0+1, yeah. Valitettavasti tämä oli Kalpan ainut ja viimeinen maali. Ja Kalpa tekee myös aika erikoisen maalin tuohon perään, nimittäin Jäähy on tulossa Jukureille, vai onko se tulossa Kalpalle, siellä osa lopetti jo pelaamisen, kukaan ei tiedä mistään mitään, maalivahti on jossain ja kiekko tyhjiin ja peli 0-2. Tilannehan oli se, että Jukureille oli Jäähy tulossa, Jukureilla oli kiekko, mutta tuomari ei viheltänyt peliä poikki, joten totta kai veskari luulee silloin, että Jäähy tulee toiselle joukkueelle, mutta no, tää sitten hylättiin tää maali tuomarin virheenä ihan oikein. Ja sitten Jukurit painan pelissä vielä 3 maalia, mikään maali ei vaikuttanut pörssiin. Mäenpää oli toki 2 maalissa miinuksilla, mutta eipä muuta. GG 3-1. Ja sitten Raksilaan ja IFK haki tiukan taistelun jälkeen 0-7 vierasvoiton, ja minullahan pelasi Kärppien Nick Ritchie. Ja IFK:n eka maalin tekee Eetu Koivistoinen, joka on Illun joukkueessa, ja itse mietin, että kuka helvetti tässä ottaa Koivistoisen kiinni, ei yhtään kukaan. Siinä Kärppien 21 Noel Günler ja 11 Nick Ritchie suorilla jaloilla surffailee omaan päätyyn, ei oo mitään kiirettä minnekään sunnuntaa ajelulla saatana, peli on 0-1 ja Ritchie miinusta. Ja Kärppien ylivoima loppuu juurikin nyt, ja Ritchie ei siinä aivan saa joukkueelleen kiekkoa, vaan sen vie Eetu Koivistoinen, ja Koivistoinen tekee toisen maalin tästä Illulle, ja Ritchie toinen miinus. Tässä kohtaa alkoi huurun taso kasvamaan jo aika hurjaa vauhtia. Ja IFK:n 3. maali meni todella kaukaa, ja helposti Petteri Lindboom, ei vaikutuksia pörssiin, 0-3. Ja siinä kohtaa, kun eka erää oli 6 minuuttia jäljellä, niin Ritchie päätti, että pilataan tämä koko kierros. Se rupesi nimittäin ottaa matsia Melartin kanssa, eli ulosajohan tästä tulee. -2 ennen tätä, ja ulosajosta -8, eli -10 lyhyellä matikalla tulee. Kiitos helvetin paljon, Ritchie. Ja onneksi nyt on sykkeet kerennyt vähän jo laskea. Jos olisin heti äänittänyt tämän pelin jälkeen, niin ei tätä videoa olisi voinut edes julkaista. Ja muuten tässä kohtaa meni televisio kiinni, ja en kattonut sekuntiakaan yhtään mitään jääkiekkopeliä, siis saatana ignorasin koko illan, meni pannu aivan jumi. Mutta jos jotain posia etsitään, niin ainakin se, että seuraavan 4 IFK-maalin aikana ei ollut Ritchie ottamassa miinusta. Tässä tulee joka tapauksessa IFK:n 0-6 maali, ja sen tekee Eetu Koivistoinen hattutemppu täyteen todella naurettavaa paskaa, Illu otti tämän kiinni. Mutta miettikääpä, IFK teki 7 maalia, ja Sanetsio otti Lehterällä kiikarit, se on aika hyvä suoritus. Ja sitten Rauma, täältä ei tullut pörssiin mitään, nimittäin Repo, Reunanen ja Börki pysy kurissa, joten Lukko ukoilla kukaan ei saanut mitään, ja Kimpan ainut tepsimies on Viljami Marjala, joten aika laihaksi jäi TPS:nkin Antti. Lukko voitti 4-1, eipä muuta. Ja sitten Lahtiin minulla pelasi Philip Kroll ja Sami Niku. Ja eka maali tuli vasta toka erässä, ja vieläpä pelikanssin ylivoimalla, uskomatonta. Kraali syöttää Vilenille ja Vilen laukoo maaliin, mutta Schnarri oli siellä ilmeisesti välissä, koska maali hänelle merkattiin ja pelsuppena otti maalin kiinni. Mutta hei, otin Kraalin syöttöpisteen, joten hyvä maali eteenpäin. Tää Jypin tasoitusmaali ei tuonut yhtään mitään, 1-1.
Ja tähän Pelsu 2-1 voittomaaliin penauttaa Snarrin syötön. Siitä Snarri vetää ja kiekko menee Luboshorkin kautta maaliin, joten syöttöpiste Snarrille ja penalle, joten eipä siinä peli 2-1 eteenpäin. Ja ei kun Tampereelle, minulla pelasi Tapparasta Anton Levci. Ja Tappara paino 5 maalia, mutta siitä huolimatta vain 2 vaikutti pörssiin ja ne olivat 2 viimeistä maalia. Tässä tulee muuten tää 3-0 maali, tää oli ihan tyylikäs tämmönen sahailu, siksakki, mikä lie. Peli 3-0. Ja Tapparan 4-0 maali, Levci kohti maalia, kiekko Kontiolalle, kiekko Camperille ja veto maaliin. Anto Levci syöttöpiste, peli 4-0 ottelun kenties tärkein maali, kiitos, kiitos. Ja sitten tulee ottelun turhin maali, peli on jo selvä, niin miksi siellä leikitään jotain perkeleen sankaria. Nick Baptisten maali Putelle ja kapitaani otti Leskisen syöttöpisteen, peli 5-0. Ja viimeinen peli Porissa, Ässät voitti Saipan 6-2 juuri niin kuin pitääkin. Ja Saipan ekassa maalissa Ville Vainikainen tarjoilee itsellensä seinäsyötön tuomarin kautta, ja siis tuossa on toistoja takana. En tiedä miten ne tuota treenaa, mutta tuota on kisapuistossa treenattu jumalauta paljon. Tuomarin kautta seinäsyöttö itsellensä ja laadukas rystykuti, meniköhän nyt puikoista vai mistä, peli 0-1. Ja Ässien tasoitusmaali, aivan sama. Ja sitten Bullshit is about to begin, nimittäin Lefebvrelle syöttöpiste tähän 2-1 maaliin, ja sehän on muuten kapitaanin joukkueessa. Ja tähän 3-1 maaliin Lefebvrelle toinen syöttö, ja Matin Mikolle syöttö, ja Matin Mikkohan on vain noin puolessa meidän kimppamme joukkueista, hienoa! Ja siis nämä maalithan tuli vielä aika samaan aikaan, kun oli se Richien tappelu ulosajo, joten huuru oli läsnä. Ja tuo äskeinen maali ei vaikuttanut pörssiin, mutta tämä 5-1 maali vaikuttaa, koska Lefebvre levittää ja kiekkohan menee sitten lopulta maaliin, joten Lefebvre 0+3, kapitaan mahtaa olla tyytyväinen. Ja sitten ottelun 2 viimeistä maalia, Ässät 6-1 ei vaikutuksia ja lopulta Saipa 6-2 vielä vähemmän vaikutuksia, mennään pisteisiin. Ja tässä ne tulevat 18 pistettä, oh my god, ja Richillä vaan -9, koska se blokkasi yhden laukauksen, josta hän sai yhden pisteen, uskomaton pelimies, ja tekisi tässä kohtaa mieli vaihtaa se jo johonkin turkulaiseen tai vastaavaan, mutta kun ilmeisesti tämä mies ei saanut pelikieltoa, joten se on seuraavassa pelissä peleillä, joten katsotaan tämä kortti loppuun asti, ja saadaanpa hän ainakin nauraa, tai en tiedä vielä vaihdanko sen turkulaiseen, tuskin en tiedä. Ja eniten pisteitä kapitaanille 54, siellä oli Levci, Leskinen ja Lefebvreltä tuli pisteitä ja kerrankin Turunen ei tehnyt mitään. Ja nyt on taas niin ylipitkä video, että pakko lopettaa ja ei tää hyvältä näytä. En osaa tehdä pelaajavalintoja, koska ne ovat menneet aivan vihkoon. Voisin olla ylempänäkin, mutta en ole. Muut pelaajat lähtevät juoksemaan pururataa ja me lähdemme Richin kanssa ostamaan makkaraperunatarvikkeita. Hyvästi!